mutta siellä on kuitenkin puolustus jo valmiina, mutta siitä huolimatta vasta hyökkäys tulee ja veto lähtee siitä ja sinne kiekko kimpoaa Suomen maaliin. Kiekon tuo ylös sieltä sitten Mario Lunter ja pistää tuollaisen aika kovan roikun. Ensin se pomppaa sieltä Granlundin jaloista ja sitten se pomppaa. Suomella on nyt sitten vaihto kesken juuri pahaan aikaan ja jälleen tulee veto, tulee toinen ja tulee 2-0. Ja siitä se lähti liikkeelle, sieltä hyppää juuri pois laatikosta Miro Heiskanen ja kiekko pomppaa siihen. Ei tule tästäkään Freeman seuraavana ja siellä on kevään 2019 ylivoimainen sankari, joka tällaisi silloin peräti 4 maalia siinä turnauksessa. Nyt tulee hieno arvokas kapitusmaali 1-2. Työninen painaa kiekon päätyyn, edelleen Slovakia johtaa 2-1 ja siitä tulee hyvä katko. Siinä tulee arvoton harhailu ja sieltä lähtee veto. Ja Lehtonen hyvä harautus siinä ja sitten sievallus sinne maan eteen. Hei, siellä on! Granlund tulee sisään hyökkäysalalle, tarjoaa Lehtosen, katsokaa Lehtosen peivit siitä. Ja sitten kiekkoa maalille ja siinä on muutama sekunti jäljellä ja siitä vielä tyhjään. Anna Markon lyödä, voi pojat! Tässä näkyy vielä uudelleen Björninen, katkaisee sitä, olisi ajattelevan kyllä sisään, mutta antaa vähän aselle.